Onko siellä mitään tapahtunut? Ei ole kuulunut mitään. Ootko siellä talossa sisällä? Joo, alakerrassa siinä keittiön lattialla. Tähtää siihen etuoven suuntaan. Tähän kohtaan ei näe mistään oikein. Mua ei voi ikkunasta ampua eikä. Tietysti jossain kytiksellä näkee sut ikkunasta. Jos se tosta sisään tulee, niin kyllä mä sen haulikolla tästä saan punaisilla. Mä oon nyt siellä terveyskeskuksen takana rinteellä. Nyt se on joku tässä. Siellä vieressä. Avaston etuoven, ei tullut sisään.
On jossain siinä ulkopuolella. Jossain kauempaa ammuskellaan. Minä. Se tuli sisään. Nyt mä tapoin sen. Hyvä. Mä vuodan verta. Zombeja juoksee sinne päin. Joo. Vittu, miten se pääs hiipiin näin hiljaa? Mä näin vaan, kun piippu tuli ovesta sisään. Siltä lähti ensin tajuun, mä kolmannella tapoin sen. Huhhuh. Kaksi haavaa oli. En mä oo vielä ehtinyt kattoo, kun ei tulla tänne sitoon. Se on välttämättä yksi. Joo, no mä yritetään vähän katsella sivussa näitä paikkoja. Näetkö sä siihen etuovelle mistään? Näen mä tästä. No. CR527 scopeilla. Joo. Sitten on haulikko ja mosini.
koska se kuuluu siihen meidän sopimukseen, kun se on kuoli. Joo! Fuck. Oot sä hengissä vielä? Oon. En tiedä missä se on, mut mä lähdin juokseen. Kyllä se vaan seuras meitä. Oliks sama ase? En mä tiedä. Saattaa hyvin olla. Mä toi tietysti näkynyt vuoren rinteellä vaikka kuin pitkälle. Jostain läheltäkö se ampuu? Mä näin se. Valitsi kyllä väärän tyypin. Mm. Se ampui muut eka. Nyt mulla meni jumiin. Ase. Osuin siihen. Sekin osui minuun. En tiedä missä on. Sillä oli joku tykimpi ase. Se oli varmaan se just. Täällä on aika pimeetä. Voita, mä taisin saada se. Joo. Sain. Se oli se. Se oli Deagle. Aha, oli vai? Joo. Mä käyn röökillä. Joo.
Mä oon, että se ampui jostain matalan tiilirakennuksen siis suunnasta. No ihan varma kyllä. Kyllä mistään huoneesta näy mitään liikettä eikä. Mä oon täällä alimmaisessa kerroksessa, niin katso, se voin ampua sieltä taaempaa, että sä et ylhäältä näe sinne huoneen takareunaan. Rantis vissi hiipii siellä nyt. Juu. Mistä? No, ne yrittää vissiin mua nyt. Yhtään käsitä, et missä. Sä varmaan saat paikannettua Rantis sieltä sit paremmin, et mistä on, kun ne ampuu tänne. Joo, ne yrittää vissiin mua nyt. Osui jonnekin tänne seiniin. Pitäisikö mun lähteä tonne kans, missä Rantis? Pysy siellä vaan. Onko niinku mitään käsitys, mistä ne ampuu? Ei. Just toi. Ujujui. Oranssi. Tulee tuot jostain sen oikea puolen sen hangarin takaa mun mielestä. Ooleks se? No, ihan kun ois sieltä suunnasta kuulunut, kun mä oon tässä ikkunassa, mutta tää on tietysti rakennuksessa sisällä, niin voi olla vähän huono toi suunta. Ne sai mut, mutta mä osuin kyllä niihin aika vitun monta kertaa. Tämä ei kuullut mitään. Oli kaksi tyyppiä siellä. Missä ne oli? Ne oli siellä oranssi matala rakennus. Ne oli siellä kuistilla molemmat, toisella oli jo militaarikamaa. Kuistilla? No, siis se sisä. Käytävä, mikä siinä menee. Just siihen suuntaan, mistä olette. Ei varmaan kovin hyvin näy sinne, missä olette. Osuin kyllä molempiin. Mä en kuullu mitään, aina kun sulla on se silenceri. Joo. Mut mä en kuullu myöskään, ampuks se sua sit samanlaisella? Varmaan joo. Täältä ei näy kuin mitään satana kiikaria eikä mitään. Vittu, lähetään rynniin sinne. Ei niillä ole sen parempia aseita kuin meilläkään. Tietysti nyt me saimme muut panoksia. No joo, mut... Ei mitään. Tuonne takaovelle. Täällä on takaovi. Täällä. Tää... Mä kyllä vittu taju, että missä ne siinä kuistilla oli ampumas meitä. Siis ei ulkopuolella, ei ulkopuolella. Mä menin sieltä takaovista sisään. Heti kun siitä menee takaovista sisään, niin siinä vasemmalla puolella on käytävä. Ja ne oli siellä seisoskelemas jotain vaihteli vissiin. Heti siinä vasemmalla oli, kun menit takaovesta sisään vai? Tuommoinen tuplaovet siihen. Niinkö? Siitä parinkymmenen metrin päässä. Niin kuin on ne tuplaovet. Missä tässä on tuplaovet? Tuolla on toi ovi tossa nurkas. No mikä tää on niinku valkoisen ja ton tiilirakennuksen
kulmassa. Ne. Ehkä ne on niinku jossain tossa ikkunoiden kohdalla. Silloin ikkunoiden oli välissä. Niin tai siinä on se tonne pitkä käytävä vissiin noihin huoneisiin just. Ei siellä oo päädys mitään ikkunoa, mistä tiiä siihen käytävään. Mä yritän mennä kattoo just. Täällä on ovi kiinni. Tuo edessä. No varmaan kuulee, kun mä steppailen täällä ulkoa. Toltavasti. Mä menin ilman kenkiä hiipimällä, niin ei kyllä, ne ei ollut kuullu, että mä olin tulossa. Se tuli okay. Ihan täytenä yllätyksenä. Pitäisikö Ilkka sun mennä sieltä ovesta ja mä tuun täältä etuovesta? Joo, jos mä vähän niinku avaisin ton oven, niin ne kattoo, mitä vittu, what the fuck? Sä rynnit sieltä. Ei oo ketään. Sano sit, kun sä oot siellä. Siinä samassa paikassa. Ei voi tietää, ne luuttiin rantista siihen. Luultavasti. Oot se lähellä jo? On, ihan just, on sisällä. Okei. Okay. On tässä oven pieles. Avaan N. Täällä on lukossa ei. Ovi. Shit. Toi oli auki. Tossa rantiksen raato näkyy tuolla. Avaa oven. Joo, tossa. Mä näin yhden, se on siinä käytävän päässä. Tapoin yhden. Vittu, mä oon täällä satana oven takana. Mä tapoin yhden. Joo, ne ei varmaan ole hyvässä kunnossa. Ei ollu. Tossa on joku tossa kesken lattia, mä kaan. Se on rantis. Toinen on siinä käytävän päässä, mä tapoin sen. Tai yksi. Mä oon täällä ulkona. Oi vittu, oliks se, oi mitä vittu ulkona, joku ampuu mua takaa tuolta, oi vittu. Mä olin ulkoota. Mä olin tässä ulkona kuistilla, en ampunut ketään. Mistä se ampui sua? Se ampui siis sieltä perältä. Sit seuraavasta vasemmalle, niin sieltä kulman takaa. Se streiffasi ove edes. Mä olet, se olit sää. Samanlaiset mustat vaatteet. Oot sä Ilkka hengissä vielä? Juu. Vittu se tulee tänne. Niinku mä oon tässä lähellä nyt, oikealla puolella. Oliks sen käytävän päässä jossain vai? Joo, siellä niinku seuraavassa huoneessa. Mä oon tässä. Tosta ovesta sisään. Ampu sieltä mua. Mistä ovesta? Siitä tuplaovesta. Ei, kun mä olin siellä puolella. En mä ampunut sua. Mistä vitusta se ampu? Varmaan ton käytävä kääntyy tonne oikein. En mä tiedä. No, se on siellä päässä. Kuka toi on? En mä tiedä. Oi ai, ovi. Mitä helvettiä, toi ovi ei toiminut näköjään zombille. Joku mä tapoin tuo yhden tyypin lisää. Mitä vittu, mistä se ampuu? Se tuli sieltä käytävää pitkin. Oi vittu, sai mut. Ah, sai mutki. Tai mä en oo kuollu vielä. Mä kuolin. Mä luulen, että toi ei ollu välttämättä. Tuli lopettaa. Sillä vittu granaatteja kaikkea liiveissä, sillä kuka kenet tapoit. Joo. Mä niinku tapoin kaksi tyyppiä, mut sieltä tuli joku ulkopuolinen vielä. No se tuli sieltä just sieltä, mistä sanoit. Kurkkas sieltä, mä en kerennyt sen vitu repeaterin kanssa tähdätä. Se yksi tyyppi, mikä oli siellä päässä, niin sille ei ollut tällaisia hyviä aseita ollenkaan. Nää saattoi olla sama niinku kimpassa sen kanssa, se niinku odotti niitä. Kun se ampui sieltä päädystä, se ampui sporterilla kans mua. Sit yhtäkkiä tuli siitä tuplaovista ulkoa joku tyyppi, minkä mä sain tapettua. Sit tuli toinen vielä, millä oli haulikko.